siinä seisontaa, että siinä pitää olla kolmio. Ja sitten kädet nostaa. Ja tää niinku, jos kaatuu, niin pitää tehdä käsillä, jos katuu eteenpäin. Niin on kuin pelkeikka. Siinä pitää sitten olla joku, et näin. Ja sitten ensin jompi kumpi jalka. Tää on noin sakset. Tuonneko vaikee. Ja tosta siltaa. Niinku mä nyt sen eten näin. Mä käsin näin. Kaukisita. Sitten kaadutaan, mut se on aika vaikea takaa. Se on oikein oikein pitkällä harjoittelusta. Niin. Siinä on perusteessa se, että voi olla vaikka kippura päällä sen sieltä, että jalat on kippurassa, että näin, että sinne kyynel päin voi mennä vaikka polven, niin tää on kippura päällä, ja sitten noin, joku perkeikko. Voi olla kaksi peräkkäin, mutta nyt tehdään.